PMDD ja mieli, asenteet ja uskomukset, kun sukujuuret ovat viljelysmaassa ja lehmänlannassa. Tässä podcastissa jaan mun oman kokemuksen siitä, millaisessa roolissa mieli, asenteet ja uskomukset on ollut mun omalla PMS- ja PMDD-matkalla aina sieltä nuoresta naisesta ihan tähän päivään saakka. Ja kuten nyt otsikkokin jo kertoo, niin mä olen maaseudun kasvatti ja sillä on ollut ihan oma vaikutuksensa myös mun tarinaan naisena. Toivon, että tämä podi tarjoaa sulle uskoa, näkökulmaa ja toivoa sun omalla naiseuden matkalla. Tietoisuuteeni sinkoaa inhottava ja aggressiivinen ajatus siitä, että olen mitätön. En pysty mihinkään. En selviä tämän elämän vaatimuksista. Minussa on jotain vikaa. Ärsyttää ja ahdistaa. Elämä tuntuu ilkeämieliselle. Tuo mielen aggressiivisuus ottaa vallan kuin mikäkin saatana ja alkaa riepotella minua kuin pässiä narussa. Täysin holtittomasti. Olen voimaton. En tiedä, mikä minua vaivaa. Onko tämä kaikilla näin hankalaa? Tuntuu, että muutun joka kuukausi ihmishirviöksi, joka tuhoaa elämäni. Tervetuloa PMS ja PMDD luomuratkaisut podcastin pariin. Minä olen Eija-Selina, koulutettu kokemusasiantuntija ja kestävän hyvinvoinnin opas. Takana yli 10 vuotta ja yli 10 000 tuntia opiskelua ja harjoittelua asian parissa. PMS-oireyhtymä tuli mulle tutuksi jo ihan heti silloin parikymppisenä. Hankalimmat oireet on alusta asti ilmennyt voimakkaina mielialan heilahteluina ja niin kuin siellä mielen ongelmina. Alusta alkaen, kun PMS tuli tutuksi, niin ajattelin hyvin samalla tavalla kuin muutkin, että PMS-oireyhtymä vaan kuuluu naiseuteen ja toisilla se vaan on pahempi kuin toisilla. Eli en osannut kyseenalaistaa ollenkaan koko asiaa. Enkä sitä, että onko se näin, että onko sen oltava näin ja onko se niin, että se vaan kuuluu siihen naiseuteen se PMS-oireyhtymä, mistä löytyi silloin paljon jo tietoa. Vasta 20-luvun loppupuolella ymmärsin, että mun kohdalla kyse oli tosiaan myös PMDD-oireyhtymästä. Asia aukesi, kun törmäsin Ylen artikkeliin, jossa kuvailtiin PMDD-oireyhtymä. Oman mausteensa tähän mun soppaan on tuonut myös erityisherkkyys, ja se on arvokas, se on ihana piirre, se on arvokas, ihana piirre, mutta se tosiaan vaatii sen, että sen oivaltaa itse. Ja mielenrakenteita on haastanut mun kohdalla ja sotkenut myös lapsuuden ja aikuisiän traumaattiset elämänkokemukset. Ja loppujen lopuksi niin on vaatinut ihan tosi paljon itse tutkiskelua, tulla tietoiseksi siitä, että mikä itse asiassa siellä mielen alueella ilmenevä oireilu lopulta johtuu mistäkin, mikä niin kuin liittyy mihinkin. Ja juuripa tämä, että mikä liittyy mihinkin ja mikä niin kuin johtuu mistäkin. Et se vaatii tosiaankin sitä itse tutkiskelua. No mun sukujuuret tosiaankin on niin isän kuin myös äidin puolelta. Syvällä savolaisessa viljelysmaassa, savolaisittain sanottuna savolaisessa viljelysmuassa ja siellä lehmänlannassa. Ja tämä on semmoinen ympäristö, että siellä arvostetaan naisen topakkuutta, pystyvyyttä, tarmokkuutta ja sitä, että on sitä reippautta. Se on semmoinen niin kuin yliarvostettu piirre tämmöisessä savolaisessa maalaismiljössä ja maalaismaisemassa ja savolaisessa maalaiskulttuurissa. Ja sen sijaan sitten taas herkkyyttä, tunteilua, semmoista luovaa haahuilua, niin se tehdään hyvin selväksi kyllä, että se ei niin kuin oikeastaan kuulu laatuun, että sitä ei siellä arvosteta siinä semmoisessa tuossa ympäristössä, missä mä oon kasvanut, niin se ei ole ollut arvostettu piirre tosiaankaan. Ja monestipa siellä minunkin lapsuusmaisemissa sitten aina tuli tämmöinen kommentti, se tuli korviin monesti, että mene eistä siitä, jos oli just semmoinen hetki, että siinä hetkessä et ollut hyödyksi ja avuksi siinä tilanteessa. Oli paikalla, mutta teit jotakin ihan muuta, haahuilit siellä, leikit ehkä jotakin aivan niin kuin täysin hyödytöntä, niin sitten sitä sitten oltiin niin kuin edessä yleensä. Että tämmöisiä peruspiirteitä siellä omassa savolaisessa kasvuympäristössä oli havaittavissa silloin. Ja
siellä maatilalla tietysti sit, niin siellähän oli myös näitä naisen malleja. Ja mun lapsuudessa niin ne mun naiseuden mallit siellä, niin ne oli erilaiset emännät, luonnollisesti. Eli siellä oli mun äiti, siellä oli mun molemmat mummot ja sitten myös naapuritilojen emännät siinä mun kasvuympäristössä. Ja ne on ollut niitä mun naiseuden malleja silloin. Ja toki oli myös joitain opettajia, mutta sekin oli pieni maalaiskoulu, missä oltiin. Ja näin jälkeenpäin, niin sitä osaa hyvin niin kuin katsoa, että miten näistä mun lapsuuden ajan niin kuin naisen malleista, sotien jälkeisten sukupolvien naisista, huoku niin kuin ne maskuliiniset piirteet. Ja ne feminiiniset piirteet jäi kovin vähälle ilmaisulle. Ja niitä tietysti sitten myös välteltiin ilmaisemasta. Ja niitä toisaalta myös tukahdutettiin. Ja tämä kaikki on ollut varmasti ihan tosi tiedostamatonta. Ja hirveän niin kuin inhimillistä ja ymmärrettävää, kun ajatellaan sitä, että niin kuin pelkästään mun mummojen äidit, niin he on ollut niitä naisia, jotka on kantanut sen vastuun hengissä selviämisestä ja siitä kaikesta niin kuin elinympäristön pyörittämisestä, kun ne miehet on ollut silloin puolustamassa sitä rintamaa, puolustamassa siis Suomea sodassa silloin rintamalla. Niin se on tosi inhimillistä ja ymmärrettävää, että ei silloin ole niin kuin ollut vaan tilaa. Se on ollut selviytymistä ja silloin tarvitaan niitä maskuliinisia piirteitä. Et silloin niin kuin se konkreettinen suomalaisessa niin kuin ympäristössä ja suomalaisessa luonnossa ja meidän sääolosuhteissakin selviytyminen, se on vaatinut sen, että ne maskuliiniset piirteet vaan on pakko ollut olla niin kuin pinnalla ja aktiivisena ja sitten sille muulle, niin sille ei oikeastaan voinut niin kuin jääkään sitä aikaa ja tilaa juuri ollenkaan. Ja juurikin sitten tämä, että miten se vieläkin, niin kun ajatellaan sitä, että vaikka nyt niin kuin minun lapsuudessani miehet toki oli jo kotona, niin se on vaan niin, että ne toimintamallit periytyy. Näin. Eli niin kun, vaikka miehet oli kotona ja se konteksti oli jo toinen, naiset ei ollut yksinään siellä, niin silti me on peritty ne toimintamallit. Niin pitkälle me aina, ja tämähän toistuu, eli me peritään niin pitkälle, kun me itse tiedostetaan ja sitten päätetään muuttaa sitä toimintaa ja purkaa sieltä pois sen, mikä aiheuttaa sen niin kuin toiminnan. Joo. Ja totta kai siis onhan, niin kun naisbiologisesti synnytään, niin kun eletään naisbiologisessa kehossa, niin toki meillä on ne semmoiset luonnolliset äidin rakkauden niin kun piirteet, tietenkin, niin kun tietyllä tavalla automaattisesti. Mutta sitten just se, että kun se niin kun arvojärjestys tai marssijärjestys niin kun siinä arjessa ihan on se, että niin kuin työt ensin. Työt on ensin, työt on se tärkein, ja sitten tulee se kaikki muu. Eli jos sitä jää sitä aikaa sitten niille lapsille ja sille hoivaamiselle ja niille feminiinisille ilmentämisen muodoille, niin sitten sitä. Mutta sitten tavallaan ne työt ja niin kuin se, niin kuin vain se hengissä pysymisen edellytys niin kuin sen hoivaamisen kannalta. Niin epätasapaino. Eli niin kuin, tämä on se ilmiö, mikä on ollut kyllä hyvin havaittavissa. Ja mitä sitten tulee uskomuksiin, niin mä tunnistan hyvin, niin kuin nyt kun katsoo, niin hyvin pystyy tunnistamaan sieltä sen niin kuin naisten käyttäytymisestä, miten se heijastuu, ne uskomukset sieltä, että mitä sen niin kuin naiseus, mikä niin kuin on sitä arvostettua naiseutta, että miten tulisi käyttäytyä, miten tulisi olla, ja sitten se uskomuspohja siellä, mikä ohjaa sitä käyttäytymistä, niin se kyllä on hyvin luettavissa siitä käyttäytymisestä sitten taas. Ja valitettavasti se uskomuspohja, mikä siellä on niiden sotien jälkeen periytynyt sitten tietenkin, niin sehän ei palvele semmoista tasapainosta feminiinisten ja maskuliinisten piirteiden liittoa, mikä olisi sen niin kuin meidän hyvinvoinnin ja terveyden kannalta se ihannetilanne ihmisyydessä ja tässä niin kuin naiseudessa. Ja ihmisyydessä ylipäätään, eli että se löytyisi se semmoinen ihanteellinen sisäisen feminiinin ja maskuliinin liitto, missä on tilaa kaikelle sille niin kuin luontaisesti, luonnollisesti, autenttisesti virrata. Eli silloin ei olla enää selviytymismoodissa, vaan silloin ollaan jossain ihan muussa moodissa. Eli siis se alitajuinen naiseuden malli siis siirtyy äidiltä tyttärelle. Ja no sit tullaan minuun ja mun niin kuin
tarinaa tavallaan sieltä, että jos lapsuus meni noin ja sieltä opittiin ne mallit, sieltä opittiin ne uskomukset, niin kylläpä olen saanut huomata tuon feminiinisten ja maskuliinisten piirteiden epätasapainon juuri tässä omassa elämässäni sitten. Ja mun halut ja omat halut mielen tasolla ja sitten taas ne tarpeet kehossa, niin ne on ollut lähtökohtaisesti niin kuin tosi suuressa ristiriidassa. Ja siitähän, ja sitten kun tullaan PMDD-oireyhtymään, niin mä näen hirveän selvästi myös sen, että nyt niin kuin, tavallaan semmoisessa tietyssä evoluutiovaiheessa meidän sukupolvi ja minunkin keho, niin se ilmaisee mulle nyt tämän PMS- ja PMDD-oireyhtymän kautta itse asiassa sitä epätasapainotilaa. Eli mulla on hirveän herkullinen mahdollisuus nyt just nähdä se, että mitä keho mulle yrittää kertoa. Ja mä voin pysähtyä sen äärelle ja alkaa oivaltaa, tai sitten mä voin vastustaa sitä ja mennä ihan helkkarin paljon hankalammaksi vielä entisestään. No, mä olen pysähtynyt. Mä oon pysähtynyt katsomaan ja kuuntelemaan nyt sitä. Koska tosiaan jo hyvin varhain siellä lapsuudessa se mun havainto oli, että sille reippaudelle annettiin sitä porkkanaa ja herkkyydelle keppiä, niin tuo maskuliininen malli on kehittynyt mulla siis suojaamaan sitä mun erityisherkkää osaa mussa itsessäni. Ja mulle hyvin yleinen ja semmoinen arkinen ilmiö mun mielessä on se, että mieli selittää ja puolustelee niitä maskuliinisia opittuja tapoja, että ne on niinku oikein. Eli se on se, niin kuin se, minkä mieli ymmärtää. Ja mieli siis toisin sanoen niin kuin haluaa, että mä olen ahkera ja mä olen tehokas ja mä olen ei-tunteellinen silloinkin, kun ne kehon feminiiniset todelliset tarpeet on hidastaa ja tulla kehoon tuntemaan, siirtyä sivuun lepäämään, kuunnella sitä sydämen ääntä, niin kuin hiljentyä sen oman sydämen sisimmän äärelle kuuntelemaan. Ja harjoittaa semmoista juuri sitä luovaa haahuilua, semmoista niin kuin täysin hyödytöntä, näennäisesti hyödytöntä luovaa haahuilua. Tai päästää keho niin kuin kokemaan autenttisesti, niin kuin laittaa musat soimaan ja antaa vaan kehon tunteet täysin autenttisesti ja kokee niin kuin sen mitä ikinä. Ilmasta autenttisesti sitä musiikkia tai sen musiikin kautta ihan just sitä, mikä siinä hetkessä niin kuin nousee. Ja tarvittaessa antautua sitten kunnon huutoitkuille ja nauruille, niin tämä on ollut niin kuin semmoinen iso niin kuin oppi ja oivallus, kyllä. Ja just sen kehotietoisuuden ansiosta se on sitten taas mahdollista niin kuin päästä syvemmin jyvälle tästä, että mitä siinä omassa systeemissä tapahtuu. No sitten tästä mielen kontrollista. Joo, se kehotietoisuus, mutta sitten yksi ensisijaisen tärkeä työkalu siihen, että on ylipäätään voinut niin kuin päästää irti, jotenkin niin kuin tulla sujuiksi, niin kuin päästä jotenkin niin kuin pureutumaan siihen maskuliiniseen mielen kontrolliin ja siihen ristiriitaan, niin se tärkein asia siinä kohtaa se on itsemyötätunto. Se on ollut mulle ehdottomasti itsemyötätunto. Ja itsemyötätunto todellakin kaikki ne ihanine pastelin sävyineen on ollut kyllä mulle ihan aivan niin kuin se on ollut työmaa. Se on ollut kyllä työmua. Oikein niin kuin viimeisen päälle työmua voin kertoa, että jos niin kuin mun vanhemmat on ollut niin kuin työmualla siellä heinäpellolla ja on niin kuin ajettu virtasta tuonne siiloon, niin kyllä meikäläisen työmua on ollut yksi tämmöinen tärkein, niin tämä itsemyötätunto ja sen oivaltaminen ja sen oppiminen. Se on myös taito. Se on myös ihan todellakin taito. Se vaatii sen oivaltamisen ensin ja hyväksymisen ennen sitä vielä. Joo. Eli ihan sinne 25-vuotiaaksi asti, niin mä olin tosi allerginen siis pastelin sävyille. Ja tämänkin mä oon oivaltunut todellakin vasta jälkeenpäin, mutta siis vaaleanpunainen, vaaleankeltainen, vaaleansininen, vaaleanvihreä, niin en voinut sietää. Siis ihan hirveetä. Mulle tuli semmoinen niinku oikein jotenkin, ne ilmensi niin sitä niinku semmoista puhdasta feminiiniä ja sitä niinku hoivaa ja rakkautta ja hellyyttä ja kaikkia niitä äidillisiä jotenkin semmosia energioita. Siis kun mulla oli se herkkyys, niin mä en voinut sietää. Musta se tuntui niin pahalle jotenkin. Että siinä tuli semmoinen niin alaston olo
että nyt mä niin kuin tajuan, että mistä se johtuu. Niin siellä oli niin kuin just se feminiini ominaisuus, taito, itsemyötätunto, itse empatia, niin kuin rakkaus, empaattinen suhtautuminen itseen, anteeksiantamus itselle, kaikki nämä, mitä liittyy siihen, niin ne peilas mulle niin kuin, noin niin kuin värien kautta. Ja ne jäi tosiaankin sitten taas, jos jotenkin väreinä vielä, niin kuin mikä silloin oli vallalla, niin oli mustaa, oli tummanpunaista, oli punaista, oli niin kuin, harmaata, ja sitten tietysti jonkun verran muita maan värejä semmoisia, niin kuin, ne oli mulle fine. Ja joo, kyllä, minussa todellakin asuu niin kuin se, että mikä mulla oli sitten, niin kuin, kun multa puuttu sitä niin kuin itsemyötätuntoa, sitten oli taas suojakuorena se semmoinen hyvin niin kuin aggressiivinen, maskuliininen, hyvin soturimainen, raivokaskin selviytyjä, niin kuin sitten taas hyvin yliaktiivisena, ja sitä tulta oli ihan hirveästi. Aivan siis niin kuin sikaa paljon hirveästi. Joo, niin kyllä se jäi sinne jalkoihin se kaikki sitten, niin kuin, joo, ja hyljeksin niin kuin näitä tämmöisiä äärimmillään silloin, ja vähän niin kuin ennen sitä 25 vuotta varsinkin, että sitten sen jälkeen tapahtui kyllä todella isoja. Ja just tämä nyt niin kuin, on hyvä ymmärtää se, että sekin maskuliininen raivokkuus ja aggressiivisuus ja niin silläkin on siis terveet puolet, sillä on terve ilmaisu ja sitten sillä on se sairas ilmaisu. Niin kuin meillä on, niin kuin kaikilla on myös feminiinillä sama homma, että siellä on terve ilmaisu ja siellä on se niin kuin sairaaksi menevä ilmaisu. Mutta nämä nyt on asia erikseen sitten ja ne menee jo niin kuin, ne on jo sitten toisen podin aihe kokonaan, mutta että tasapaino on siis se juttu. Tasapaino on siis se juttu, missä niin kuin, mihin tässä pyritään. Autenttinen, aito naiseuden ilmaisu, jossa siis on se tasapaino. Siellä on tasapaino. Mikä estää PMS- ja PMDD-oireista vapaata elämää mun elämässä? No mikä olisi estänyt? Niin olisi estänyt se, että jos mulla ei olisi lähtötilanteessa ollut kykyä oivaltaa niin kuin sitä mielen merkitystä. Että ikään kuin jos olisi jäänyt jumiin siihen, että niin, no se ei turhaan ole ensimmäinen askel, että ota haltuun mieliasenteet ja uskomukset. Eli se, että kun se on niin kuin portti. Jos ei sitä porttia saa auki, niin mikään ei muutu. Eli kyllä se niin on, että mä koen, että luontaisen naiseuden ja PMS- ja PMDD-oireista vapaan elämän ja hyvinvoinnin este olisi ollut juuri nämä perityt suurelta osin alitajuiset uskomukset siitä, millainen naisen tulisi olla ja miten siihen omaan naiseuteen tulisi suhtautua. Niin jos mä en olisi niihin, niin just tätä, jos mä en olisi sitä porttia saanut auki, niin kyllä se olisi niin kuin ollut siinä. Ikään kuin, että sitten en tiedä missä olisin nyt. En todellakaan tiedä missä olisin nyt. Joo. No onneksi kuitenkin nyt sitten, kun mulla on ollut semmoinen ammatillinen intohimo kestävää tietoiseen hyvinvointiin ja sen edistämiseen ihan sieltä nuoresta, ihan sieltä maatilalta asti jostain kumman syystä, ihan sieltä nuoresta ala-asteikäisestä pitosluokkalaisesta alkaen, niin se on tuonut mukanaan sitä ymmärrystä ja tietoa ja kokemusta, kun on opiskellut jo niin paljon, jo niin varhaisessa vaiheessa ja pitkin elämän matkaa näitä niin kuin tavallaan hyvinvoinnin perustaitoja, niin sen myötä sitten ja niin kuin pysynyt kartalla koko ajan siitä, että missä mennään. Niin kuin tietokirjasyöjättäreenä, niin sillä tavalla kartalla koko ajan, että missä mennään ja mitä sieltä tulee. Ja niin kuin osannut kuunnella toisaalta sitä herkkyyttä ja sitä intuitiota, että mihin kirjaan mä tartun ja mikä niin kuin sitten taas aukaisee sitä pakkaa enemmän ja enemmän koko ajan. Niin kuin tässä siis mä tykkään puhua henkisestä evoluutiosta, että ihan tässä niin kuin tämän kanssa niin kuin siinä pinnalla koko ajan. Että se on ollut niin kuin se siunaus ja se on ollut se pelastus, että mä voin olla tässä nyt puhumassa sulle näistä asioista tässä näin ja jakamassa tätä kaikkea nyt näin. Ja sen myötä, tuon kaiken myötä sitten, niin se uskomusten vaikutus ja mielen mekanismit on tullut myös jo tutuksi. Ja se mun asenne on ollut siis valmiiksi avoin ja niin kuin utelias näihin omiin sisäisiin maailmoihin ja niitä omia sisäisiä uskomuksia kohtaan. Että on ollut verraten helppo lähteä tutkimaan siihen omaan naiseuteen liittyviä, niitä kipeitäkin, tosi kipeitäkin uskomuksia.
kyllä mä oon ymmärtänyt syvästi sen, että mun on todellakin tunnistettava ne mun naiseuteen liittyvät uskomukset ja mielenmallit, jotta mä voin minimoida ja vapautua PMS-PMDD-oireista. Ja koska tämä sukupolvien perintönä tullut uskomusarkisto on todellakin ehtinyt vuosisatojen saatossa hyvin, hyvin moniulotteiseksi niin mun sukulinjoissa kuin ihan kaikissa muissakin, niin ei se purkaminenhan ei todellakaan tapahdu hetkessä. Että kyllä se on niin kuin mä näen, että se, kellä tämä resonoi, tämä luonnollinen ihmisyys, niin kyllä se on se meidän työmaa. Et se on niin kuin, sille antautuminen on se suurin lahja ja suurin palkinto sitten taas. Näin mä niin kuin näen ja koen tämän asian. Ja tosiaan ollaan uuden äärellä. Mehän ollaan nyt ihan sukupolvien ketjut, niin me ollaan nyt aivan uuden äärellä. Ja sehän näkyy. Tämä näkyy jopa valtamediassa jo ihan kyllä, niin kuin jos vaan katsoo, niin tähän näkyy kyllä nyt. Tähän on paljon. Meitä on tuhansia naisia erilaisissa konteksteissa, jotka kokoontuu jo tämän asian äärelle. Ja kaikkien tarkoitus on niin kuin sama, että on tarkoitus löytää se itsestä, se todellinen, autenttinen ja maaginen. Ai että. Siihen on niin kuin, se ei avaudu heti, mutta sitten kun lähtee sille matkalle, lähtee sille polulle ja lähtee kulkemaan niitä askeleita kohti sitä omaa autenttista, todellista naiseuden ilmentymää, niin sieltä aukeaa se magia, sit kun on sen aika. Ja se luonnollinen ja eheä naiseus. Sekä se sisäinen feminiini ja maskuliini tasapaino. Niin me ollaan näiden asioiden äärellä nyt. Ja tämä on iso mahdollisuus. Tämä on tosi iso mahdollisuus, tähän haluan tarttua. Joo, ja tiedän, voi myötätunnolla sua kohtaan. Mä tiedän, että se on niin kuin... Se on välillä hirveän rankkaa, mutta sitten se on välillä myös maailman palkitsevinta. Niin, löytää myös se autenttinen nautinto sieltä. Omalta osaltani teen myös tätä työtä ja autan naisia, joiden haasteena on PMS-PMDD-oireyhtymä ja myös sit se halu hoitaa itseä ja kehoa luonnollisin keinoin. Löytää se luonnollinen, autenttinen, maaginenkin naiseus sieltä sitten lopulta ja vapautua niistä PMS-PMDD-oireista. Se on se, mitä meidän systeemi pyytää. Näin mä uskon. Tämä on mun totuus, että kun meillä on elämää häiritsevä PMS-PMDD-oireyhtymä, niin se on mahdollisuus. Se on hiivatin iso mahdollisuus päästä kiinni johonkin todella satoja vuosia, tuhansia vuosia piilossa olleeseen, johonkin aivan uuteen niin kuin kokemuksen siitä, että mikä voima oikeasti on naisbiologisessa kehossa ja meidän systeemissä. Mitä kaikkea itse asiassa sen kautta voi päästä kokemaan, jos on sieluna tähän naisbiologiseen kehoon tulla muljahtanut, niin sanotusti. Yes. Kiitos, että kuuntelit. Ihanaa, että olet. Jos sulla on kysymyksiä tai haluat kuulla puhetta jostain tietystä asiasta, niin laita kommenttia tämän julkaisun yhteyteen tai ota yhteyttä eija@valoavain.fi. Olen Eija-Selina ja vapaudutaan PMS-PMDD-oireista yhdessä luonnollisin keinoin. Kuulumisiin!